No niin, terve. Saatiin viime kivikkohelvetti ajettua ja toi tultiin tähän seuraavaan haasteelliseen maastoon. Täällä on sit taas ihan ääripää, täällä ei oo kiviä, mutta täällä on sit taas aivan helvetin pehmeitä joka paikassa. Joutuu vähän miettimään, että millä lailla tästä ajellaan. Vielä ei ole joutunut hinaamaan kertaakaan. Tehdään nyt tämmönen video, niin sit nyt kun on mahdollisuus, kun kaksi konetta työmaa. Sitten viime työmaasta ei oikein sit tuo enää onnistunut vaihtaa niitä koneita päittäin. Oltais otettu tästä lyhkäisestä telistä videoa, millaisia siellä kivikossa käyttäytyy. Katsotaan nyt miltä tää maailma näyttää täällä pehmeellä. No kuorma kans, se nyt olis tietysti vielä mielenkiintoisempaa, millaisia siellä pehmeellä kuorma kans menee, mut se on semmoista saatana veulaamista tämäkin koneen kans. Ei siitä joutuu nosturi heittelemään puolelta toisille koko ajan. Katsotaan jos jossain vaiheessa tätä työmaat. Jos nyt tulisi semmoinen kohta, että ei nyt ihan koko aikaa tarvitsisi heittää nosturin sivulta tai kapula alle. Mut ehkä se tästä sit jossain vaiheessa selkeytyy sekin asia. Täällä on nyt pystykuivaa lahoa, nyt ollaan noihin pehmeimpiin kohtiin heitetty, mistä nyt on pettänyt ihan täysin, että tää nyt on siinä mielessä vähän huono, kun tää etu tai yksi ainoa kohta, mistä pystyy ajamaan, että on vähän niinku pullokaula tää leimikko, että joutuu yhtä kautta kierrättää, kun ei oikein mikään muu kautta tai mitään muuta kautta pysty ajamaan. Sitten tuolla oli yksi erillinen kuvio, mikä oli tuolla pitemmällä, niin sitten joutui kaikki risut hakkaamaan siihen yhteen uraan, niin nyt ei ole sit oikein. Ei tahdo olla enää missään muualurilla risua, mitä se voisi heittää alle. Kyllä siellä nyt vielä muutama risukasa näyttää olevan. Ja tarkoitukseni Jori kanssa hakattiin ton kasoille nuo risut, että ne sai siitä sit hyvin tähän pääjouraan, mutta tänne kaikki painuu. Täällä on maa nousemaa ollut ja piru isoa puuta. Sitten joudut kiertelemään ja kaartelemaan näitä kantoja täältä. Tarvitsee heittää kanno kummankin puoli puita, et ei sen uppoa sen heti kättelys. Vähän se on semmoista mielenkiintoista nyt aikaa tällä hetkellä, kun tuntuu, että kaikki työmaat on jo vähän sellaisia ja tämmösiä. Tässä joutuu jo vähän nosturiin heittelemään toiseen puoleen. Tuo perä nyt olisi vielä, jos nyt näillä kuormilla saatas kaikki loput, mitä tätä kautta pystyy kierrättämään. Tää alkaa nyt olemaan niin loppu jo tämä ura, ettei oikein enää pitemmältä tai enää en,
useampia kertoja tästä ei oikein enää pysty ajaa, että tulee vaan niin pehmeet, että tarvitsisi viskoa sitten jo kaikki puutavara alle. Ei ole mahdollisuuksia oikein enää. Kauhean isoja kuormia täältä ei tietysti voi ajaa, kun pehmeätä on. Ja. Sanotaan, että mieluummin mä tässä maastossa ajelen kyllä kuin siinä edellisessä kivihelvetissä. Kyllä se koitti kyllä hermoja. Sanotaan, kroppa siinä on niin kovilla siinä just näissä kivimaastoissa. Vittu, kun sukeltaa etupäin taas, niin saatana syvälle. Et ellei teloja olisi tässä työmaa, niin tuskin tarttis tätä työmaata ajaa. Mut joo, tosiaan jossain vaiheessa vois sitä nyt koittaa, jos se kuorma päälläkin video tekeminen onnistus. Tää on kyllä tosiaan niin pehmeä, en tiedä onko yhtä ainuttakaan kuormallista vielä mennyt, ettei olisi tarvinnut nosturi heitellä toiseen puolelle. Vaikka se iso kuormi voi ajaa, niin se on silti pakko heitellä, että se kallistelee. Ja toiseen puolelle on kanto, niin toinen puoli olisi, tuo puoli olisi ihan lettoa. Siitä tulee vähän ehkä menee se, tai niin, no katsotaan jos jonkun videon pätkän. Kai siitä jonkinnäköinen video siitäkin tulisi, en tiedä. Onneksi tää nyt tuli pystykuivaa niin jonkin verran. Sitä nyt sai. Ja tota oksaa nyt sit. Siinä nyt saa jonkin verran nyt paikattu, et saatiin yössä pieni osa ajettua, tai toi peräosa saatiin tyhjäksi tuolta, mikä oli erillinen kappale. Niin. Pelat tarvii kyllä olla kireäs näissä maastoissa, muuten ei kyllä. Ei tarvii miettiä kyllä näihin maastoihin tulemista, ellei telat ole kireä. Kyllä tääkin tästä sit viimeisen kuorma, kun tästä hakee, niin aika hyvin sit tasottuu, kun ajaa toinen rengas tuossa tohon keskiuralla, niin tuo. Kyllä niitä aika paljon pystyy jälkeenpäin tasaamaan vielä. Älä nyt saatana siihen. Nyt kun meni pois tästä uralta, niin katsotaan mahtaako tippuu heti läpi vai? Tää menee kaiken hyvän lisäksi näitä ojaylityksiä, missä vesi ei ole virrannut kyllä varmaan 30-40 vuoteen, että sen verran on kyllä sammaloitunut, mutta tässä hommassa kyllä haittaa aivan helvetistä. Joo, tää oli näin lyhyt videopätkä tästä maastosta, toi. Mä nyt koitan jossain vaiheessa, jos siitä jotain
järkevää kuvaa tai video tulisi siitä uimapäällä, josta jatketaan.